Tervetuloa Vitosen teknisen työn tunnille. Tällä tunnilla me lähdetään käymään läpi, että miten sä voit kasata tähän teknisen työhön liittyvän valaisimen. Eli tämä on ensimmäinen osa, mitä me tehdään tästä meidän työstä. Ja sitten tämän jälkeen muu valaisin suunnitellaan tämän ympärille. Eli jokainen oppilas saa tämmöisen oman pussukan. Täältä pussukasta löytyy kaikki osat sen kokonaisen valaisimen loppuun saattamiseksi. Me avataan tämä, niin täältä täytyy ensin katsoa, että kaikki oikeat tavarat on tallessa. Eli täällä on pari piirilevyä, täällä on ohjeet, ja nämä ohjeet on semmoista, että täältä löytyy vastaus oikeastaan kaikkiin teitä mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Osa tästä on vähän tämmöistä sähkötekniikka-jargonia. Suosittelen lukemaan tämän ohjeen, tämä on molemmin puolin. Tästä löytyy kaikki, miten tämä kasataan. Kytkentäkaavio maallisesti laitettu asioita, eli tässä on tämä meidän isompi piirilevy, mikä me kasataan. Ja sitten täällä on semmoinen LED-ripa, mihin kiinnitetään LEDit, niin tässä on niiden kytkentäkaavio. Mutta tässä on selkeämpi kuva siitä, mitä sitä lähdetään tekemään. Täältä löytyy osaluettelo, ja tämän osaluettelon perusteella teidän pitää sitten katsoa läpi, että teillä on oikeat kaikki tilkkeet täällä mukana. Eli tästä osaluettelosta täytyy tarkistaa, että täällä on molemmat piirilevyt, kaksin kappalein, USB-johto, sitten on tämmöistä geneeristä parikaapelia, eli tavallista parikaapelia, mitä käytetään asioiden yhdistämiseen. Ja sitten täältä pienestä pussukasta, niin täältä löytyykin paljon erilaista kilkettä ja nappulaa ja komponenttia. Eli täällä on kytkin löytyy tosta, sitten on ledejä, sitten on transistori, joka näyttää tuon, mutta siinä on 3 jalkaa. Ja sitten on tämmöisiä pieniä vastuksia, joilla on eri arvot, ja ne täytyy sitten aina katsoa kohilleen, että oikea vastus ja oikea transistori menee oikeaan paikkaan. Joissakin asioissa täytyy myös esimerkiksi transistoreissa ja ledeissä ja asennussuunta täytyy huomioida, mutta ne kaikki käydään läpi, ja ne asennussuunnat ja kaikki muut löytyy myös tästä ohjeesta oikein selkeästi. Ja ihan ensimmäinen asia, mitä tässä tehdään, kun me lähdetään näitä kasaamaan, niin mä suosittelen, että aloitetaan tästä isommasta piirilevystä. Ja tänne täytyy latoa vaadittavat osat. Ja kaikki nämä osat, mitä tässä luetellaan, R1, R2, R3. R tarkoittaa resistori, eli vastus. Niiden arvot löytyy täältä. Eli jos sä katsot vaikka osan R1, niin sit sun täytyy etsiä vastus, josta löytyy ruskea, musta ja kulta nauhat, tommoset värikoodit tuolta. Silloin se menee tonne. Transistori merkataan näin. Transistorissa täytyy kiinnittää myös huomiota siihen suuntaan. Eli se on muuten pyöreä, mutta siinä on yksi puoli sileä. Niin se sileä puoli täytyy olla oikeaan suuntaan. Ja toinen transistori menee toisinpäin. Ne transistorit on myös erilaiset. Eli niistä löytyy niistä transistoreista sitten numerosarjat. Ja täytyy katsoa, että se oikea numerosarja menee oikeaan paikkaan. Noin. Tätä kytkintä me ei nyt tarvita, laitetaan se sivuun, mutta me voidaan aloittaa tästä piirilevyn kasaamisesta nyt. Ja mä suosittelen oikeastaan, että ensimmäinen asia, mitä teet, niin on se, että osasijoittelukuvan viereen, niin kuin samoin päin, että R1 on ylhäällä ja sitten punainen ja musta, punainen ja plussa ja miinus, niin nämä löytyy täältä. Ja sitten A ja K löytyy tuolta oikeasta reunasta. Niin selkeä sun on helppo lähteä laittamaan niitä nappuloita oikeille paikoille. Nyt meidän pitää löytää semmoinen vastus. Vastukset oli näitä tämän näköisiä. Eli nyt meidän pitää löytää sitten semmoinen vastus R1. Ruskea, musta, kulta. Nyt näistä täytyy sitten vaan etsiä, että mikähän voi olla se oikein. Onko tää ruskea, musta, kulta? Noin päin, jos me katsotaan. Siellä on ruskea, siellä on musta ja siellä on kulta. Niin tää täytyy sitten laittaa tuohon R1 paikalle. Ja se kannattaa tehdä niin, että taittaa näitä jalkoja tuolla viisiin ja sitten vaan työnnetään se tänne oikealle paikalle. Noin. Ja nyt se on siellä. Eli R1 on oikeassa paikassa. Ja tämän asennussuunnalla ei ole väliä. Eli se voi laittaa näin päin, tai sitten se voisi kääntää ympäri ja laittaa näinkin päin. Sillä ei ole mitään väliä. Ja sitten, jotta se komponentti pysyy kunnolla siellä, ettei se luiskahda pois, niin sitten näitä jalkoja kannattaa vähän tällä tavalla taivuttaa ulospäin, niin se pysyy siellä paremmin. Kas näin.
Hyvä. Sitten seuraavaksi otetaan R2, ruskea, musta, punainen. Olisiko se toi? Ruskea, musta, punainen. Tossa on ruskea, tossa on musta ja tossa on punainen. Toi viimeinen on vaan joku, meidän ei tarvitse sitä sanoa. Tämä on ihan oikein. Ruskea, musta, punainen. Se menee R2 paikalle. Sama homma tehdään taas, käännetään vähän jalkoja ja sitten työnnetään se tänne oikeaan reikään. Noin. Ja sitten käännetään taas jalkoja vähän ulospäin. Niitä ei kannata näitä jalkoja kääntää kiinni tuohon piirilevyyn, koska se tekee myöhemmin teidän juottamisesta tosi vaikeita. No sitten meillä on vielä yksi vastus, keltainen, violetti, kulta. Keltainen, violetti, kulta, se on ihan oikein. Niin se tulee tuonne R3 paikalle. Laitetaan se samalla tavalla tänne. Noin, työnnetään paikalleen. Kas. Noin, ja pikkusen laitetaan jalkoja erilleen, niin se pysyy hyvin paikalla. Noin, nyt meidän vastukset on siellä. Seuraavaksi meidän pitää katsoa transistorit. Eli ne on noin mustat hässäkät. Laitetaan nämä ledit tähän sivuun vähäksi aikaa. Me ei tarvita nyt niitä. Menikö se? No, hyvä. Noin. Ja nyt näissä transistoreissa pitää olla tosi tarkkana. Eli niin kuin näette, niin näissä on pienet numerosarjat. Niin teidän pitää katsoa, että kumpi on kumpi. Transistori 1 on 547, BC547, niin niistä tämä oikeanpuolimainen on sitten transistori 1, laitetaan se tonne. Ja sitten tämä transistori 2 on BC337. Niin laitetaan sekin sivuun, laitetaan se tuohon alemmas, niin tiedetään, että se on se. Tämä on 1 ja aloitetaan siitä. Transistori 1 menee tohon kohtaan ja osasijoittelukuvan perusteella transistorin se sileä puoli osoittaa tänne päin, eli tänne plussan ja miinuksen päin, ja K1 on siellä. Niin sitten laitetaan se transistori siihen, ja tässä täytyykin olla nyt sitten tarkkana, kun tämä pahvi lähtee tästä vaan vetämällä näin. Noin. Että se transistori menee oikein päin, ja että oikeat jalat menee oikeaan paikkaan. Eli osasijoittelukuvan perusteella sileä puoli täytyy olla tonne päin, ja 2 reunimmaista jalkaa menee näihin reikiin, ja sitten toi toinen reunimmainen, otetaan pikkusen vaikka, zoomataan vähän, niin ehkä se näkyy helpommin. Eli 2 reunimmaista jalkaa tohon, toinen tohon, ja sitten tämä keskimmäinen jalka tonne taakse. Ja näiden pujottelu on pikkusen kärsivällisyyttä ja hermoja vaativaa hommaa, mutta mä uskon, että kaikki pystytte siihen. Niin ensin kannattaa lähteä liikkeelle vaan siitä, että katsoo ne suurin piirtein kohilleen. Näitä täytyy selkeästi vähän erottaa toisistaan, että saa ne niin suurin piirtein menevään oikeisiin paikkoihin. Noin. Ja sitten se työnnetään kohilleen. Noi etujalat voi mennä niinku. Toi on esimerkiksi ihan hyvä. Sitä voi laittaa keskemmällekin, mutta kunhan ne kaikki jalat tulee sieltä läpi, niin se on niinku se, mikä on siinä tärkeintä. Nyt samalla tavalla mä sitten lukit sinne paikalleen pikkusen liikuttamalla niitä täältä. Ja sitten vielä tarkistetaan, että olihan se oikee. Transistori 1 on 547. Joo, kyllä. Ja suora puoli tonne päin. Just näin. Sitten tää toinen transistori. 337. Niin menee toisinpäin, eli sileä puoli tonne A:ta ja K:ta kohti. Niin se pujotetaan sinne. Ja taas reunimaiset jalat eteen ja keskimmäinen jalka taakse. Ja näitä etumaisia jalkoja kannattaa tästä vähän laittaa sivumalle, niin se lähtee helpommin menemään. Ja sitten vaan laitetaan sekin paikalleen tonne. Se kannattaa aika lailla työntää tuohon piirilevyn pintaan kiinni, niin
sitten se piirilevy ei ala häröttämään siellä niin pahasti. Tai että ne osat pysyy siinä pinnassa, niin, ja sitten siitä ei tule niin korkea. Hyvä. Noin. Nyt meillä on siellä resistori 1, resistori 2, resistori 3, eli vastukset ja sitten transistorit on kaikki oikeilla paikoilla. Tämän jälkeen, kun nämä on tarkistettu ja todettu, että kaikki on oikein, tarkista 2 kertaa, niin sen jälkeen me voidaan juottaa nämä. Seuraavaksi mä näytän, miten se juotetaan. Ja juottamista varten sä tarvit kolvi, joka löytyy tästä reunimaisesta kaapista, ja se laitetaan tuohon teidän pöydälle, ja kolvi kytketään kiinni tänne ylös. Tää on semmonen homma, että opettajan kannattaa pyytää opettajalta apua, kun tää on vähän korkealla, ja sitten sen lisäksi niin, nämä pistorasiat ei ole kauhean tukevasti kiinni, saattaa lähteä irti. Eli älä ainakaan revi sitä irti. Voit kokeilla laittaa itse, mutta opettajalta pyydät apua, niin otetaan ne viimeistäänkin pois sitten. Sitten sä tarvit sen lisäksi tinaa. Tina löytyy tuolta sorttausasemasta. Tuolta. Itse asiassa siinä lukeekin juotostina tuossa keskellä. Ja sieltä löytyy tinat. Ja sinne täytyy palauttaa ja sieltä täytyy ottaa. Ja mä suosittelen, että te ette niin kuin lyhennä tätä tinaa, vaan suoraan otatte tästä, se pysyy helpoiten kädessä ja tätä on helppo käyttää. Ja tähän juottamiseen varten, niin siellä on se erillinen opetusvideo, mikä pitää olla katsottuna läpi. Mutta tästä näytetään, että miten se homma sitten lähtee. Jotta teidän juottaminen onnistuisi mahdollisimman kitkattomasti, niin se kannattaa hellästi laittaa tänne tämän leukojen väliin kiinni. Tässä ei pidä käyttää liikaa voimaa, vaan se riittää, että se on ihan hellästi. Jos te oikein hartiavoimin runnotte sen tonne kiinni, niin se piirilevy menee siitä rikki. Ja nyt teidän täytyy sitten järjestyksessä kaikki nämä juottaa kiinni, mistä tulee johdin pihalle. Niin sit vaan järjestyksessä vaikka tosta aloitetaan ylärivistä. Vähän lämmitätte ja sitten vastakkaiselta puolelta syötätte sinne tinaa. Noin, että siitä tulee siisti juotos. Sama homma seuraavalle. Noin. Ja sitten sieltä seuraava. Noin. Ja aina sitten vähän katsotte, että niistä teidän juotoksista tulee hyvän näköistä. Sinne ei jää mitään kuplia tai röpöjä tai myöskään, että sitä tinaa ei laita liikaa. Tämä on semmoinen, että tätä oppii tekemällä vaan. Siitä. Ja tuosta. Eli tinaa, niin kuin näet, niin sitä ei ihan hirveästi tähän yhden työn juottamiseen mene. Ja älkää arvon oppilaat pitäkö samanlaista vauhtia kuin minä, vaan huolellisesti teette. Ja nyt kun te näette, että niin mullakin alkaa kärryämään aika paljon ja tässä kolvissa rupeaa olemaan tämmönen hirveä savuava nölli, niin sitten se pyyhkästään tähän kolvin, on tässä telineessä mukana tuleva sieneen. Ja tämä sieni pitää olla kostutettu. Sen pitää olla kostea, mutta ei märkä. Ja tätä ideana myöskään, kun te putsaatte tätä teidän kolvin kärkeä, niin silloin tarkoituksena ei ole se, että te painatte sen tohon ja ruvette käristämään sientä, vaan kevyesti reipas pyyhkäsy noin. Niin sitten se kaikki töhnä lähtee siitä. Ja silloin helppo alkaa jatkamaan taas työskentelyä. Noin. Ja sitten juotetaan loput. Noin. Ja noin. Sitten täytyy tietysti katsoa, että miltä ne juotokset näyttää. Esimerkiksi nyt kävi niin, että yksi ainakin surkea juotos opettajalta tuossa tuli. Tai ei surkea, mutta vähän epäilyttävän näköinen. Se on tossa kohtaa. Tuo kaveri. Ja se saattaa itse asiassa ratketa ihan vaan sillä. Siellä on siis pieni reikä. Otetaan tuosta kynä, niin mä voin näyttää. Tuolla on ehkä pieni reikä ja se ei ole hyvä juttu. Niin nyt mä voin vaan tehdä sit niin, että mä lämmitän sen juotoksen uudelleen. Täytyy pikkusen ehkä laittaa lisää tinaa. Noin. Nyt se näyttää oikein hyvältä ja siistiltä. Hyvä.
Ja nyt tässä kohtaa, niin jos olet juottanut komponentit väärin, niin se on vähän myöhäistä, mutta nämä juotokset pystyy kyllä myös purkamaan. Mutta on tärkeää, että ennen juottamista katsot sen koko homman läpi, että kaikki on oikeilla paikoillaan. Ja meillä se pitäisi olla, katohan täällä on yksi komponentti lähtikin vähän liikenteeseen, eli se on turhan ylhäällä. No mäpä näytän samalla, eli se on, mitkäs ne on? Toi, eli ne on noi kaksi. Toi, noi kaksi. Ja sitten jos käy niin, että juotos menee pieleen, niin sen korjaaminen on itse asiassa yllättävän yksinkertainen toimenpide. Eli siihen tarvitaan tämmöistä tinaimuria. Se on tämän näköinen työkalu. Ja tällä me voidaan imasta ne tinat, mitkä siinä on, pois, kun me ollaan lämmitetty se. Ja sitten me voidaan juottaa se uudelleen. Eli otetaan vielä vähän lähemmäs. Jos mä haluaisin vaikka tämän juotoksen tästä nyt niin sanotusti purkaa, niin tämä tinaimuri viritetään painamalla tämä vipu tästä alas ja sitten se imasee, kun painetaan tosta nappulasta noin. Niin nyt kun mä lämmitän tätä, niin mä voin imasta ne ylimääräiset tinat sieltä pois. Ja sitten se ruikkaisee itse asiassa tommosen pienen sotkun sieltä kärjestäväksi. Sitten tehdään sama homma tolle. Noin. Hyvä. Niin nyt meillä on helppo vetää se komponentti pois ja laittaa se vähän paremmin. Se nyt ei ole muuta kuin kosmeettinen haitta tässä kohtaa, mutta kerran kun tehdään opetusvideota, niin kokeillaan tehdä se kunnolla. Noin. Se oli vaan, mulla oli pikkusen liian vähän oli noita jalkoja taivutettu ulospäin. Mutta nyt sä näet, että se komponentti on taas netisti siinä pinnassa. Niin ei muuta kuin käännetään ympäri ja juotetaan ne takas. Pikkusen lämpöä ja tinaa toiselta puolelta. Pikkusen lämpöä ja toiselta puolelta tinaa. Se kannattaa aina vastakkaisista suunnista laittaa se tina ja kolmi, niin se vähän helpottaa. Varsinkin tuossa seuraavassa hommassa, kun sitten on vähän pienemmät välit, mitä pitää juottaa. Hyvä. Ja sitten seuraavaksi tarvitaan työkalut, jotka löytyy tuosta samasta, mistä nämä kolvitkin. Nämä menee nimellä sivuleikkurit, ja näillä sivuleikkureilla leikataan nämä kaikki ylimääräiset jalat täältä pois. Tämä on yllättävän tyydyttävää. Noin. Yksi jäi pystyy vielä. Noin. Ja tohon jää vähän pitkäksi. Kannattaa vähän tälleen sivulta katsoa myös, että miltä se näyttää. Ja sitten se piirilevy siitä kummasti siistiytyy. Noin. Osat on paikallaan. Hyvä. Sitten noin. Siinä on meidän ledit ja tässä on meidän toinen piirilevy. Ja tässä kohtaa on ensiarvoisen tärkeää katsoa täältä, että miten päin ne juotetaan. Koska tästä piirilevystä, niin kuin tästä osiottelukuvasta näkyy, niin täällä on sekä anodi että katodi. Ja jos katsot oikein tarkasti, niin täällä toi anodista tämmönen johdin, mikä kulkee tällä piirilevyn sisällä, se kiertää tätä ulkoreunaa. Ja katodi, joka lähtee täältä, niin se kulkee tätä sisäreunaa pitkin näin. Tällä puolella se näkyy paremmin. Katodi menee täällä, anodi menee täällä. Ja se käytännössä tarkoittaa sen ledin virran kulkemissuuntaa. Eli niin kuin transistorit piti laittaa tietyin päin, että se toimii, niin myös nämä täytyy laittaa tietyin päin, että se toimii. Ja tästä ohjeesta löytyy se, että miten päin se menee. Se on oikein lihavoitu tässä. Ledit juotetaan piirilevylle 096P2 aina siten, että ledin anodi eli pidempi jalka on ulkoreunaan päin. Toi numerosarja tossa, niin se tarkoittaa tuo piirilevyä. Se sama luku löytyy tosta. Ja sama juttu kuin tuossa äsken, eli se puoli, mille juotetaan, niin sille ei ladota niitä komponentteja, vaan tälle toiselle puolelle. Eli ledin anodi, jos sä katsot tätä LED-komponenttia itsessään, oh no, ei pysy käsissä, niin tämä ledi, se pidempi jalka pitää mennä ulkoreunaan päin. Niin kuin näet, niin ne on eri kokoiset. Tämä ulkoreunaan päin. Eli käytännössä näin päin. Ulkoreuna
Pidempi jalka ulkoreunaan. Tosta läpi. Noin, ja sitten työnnät sen ihan perille asti. Ja samalla tavalla sitten taivutat. Nää kannattaa huomioida, ettei taivuta niitä tonne päin, eikä tonne päin, vaan nimenomaan sivuille. Koska se helpottaa ihan tosi paljon teidän kolvaamista. Hyvä. Siitä 1. Sitten seuraava. Pidempi jalka ulkoreunaan päin. No, ja nätimpi tulee, kun ne laittaa ihan kiinni tuohon piirilevyn pintaan. Pidempi jalka ulkoreunaan päin. Ylärivi valmis. Sitten seuraava alarivi hommia. Elikkä sitten vaan pidempi jalka ulkoreunaan päin, sama homma. Ja kannattaa pitää hyvää huolta niistä osista, ettei käy niin kuin opettajalle, että nyt on yksi ledi jossakin kadoksissa. Tai vaikka se, että ne ei mene kavereiden kanssa sekaisin ne ledit. Tuolta se löytyi pöydän alta. Tai mun tuolin alta löytyy yksi. Elikkä pidempi jalka ulkoreunaan päin. Noin. Ja tosiaan pidä koko ajan huolta siitä, että sulla on omat komponentit järkevästi. Et sit jos sä vaikka sulla menee todennäköisesti ensimmäinen oppitunti siihen, että sä teet ton pienemmän piirilevyn ja sit käytät tähän seuraavan tunnin, niin sit kannattaa tehdä niin, että pitää ne ledit vaikka täällä pussukassa, niin ne ei sitten sekoile ympäriinsä. Ja nyt tästä voit katsoa, että aika nätisti on kaikki ledit tasaisesti siinä pinnassa. Mites käy, jos mä käännän sen ympäri, pysyykö ne? No aika hyvin ne pysyy silloinkin. Ja just, että kaikista ledeistä on se pidempi jalka ulkoreunaan päin. Oho. Seuraavaksi me päästään juottamaan. Ja niin kuin te osaatte jo ehkä vähän arvatakin, niin tässä on joutuu oppilas tekemään aika tarkkaa duunia, kun nämä juotoskorvakkeet on vähän lähempänä toisiaan. Tosi tärkeää on kiinnittää huomiota siihen, että ei tule tinasiltaa. Esimerkiksi se, että menisi tinaa tältä puolelta tämän puolen tähän juotoskorvakkeeseen. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että sinne tulee oikosulku ja se ei toimi. Senkin saa pois sieltä, että se ei ole mikään maailmanlopun moka, jos niin käy, mutta täytyy olla vaan tarkkana, että lähtökohtaisesti niin ei kävisi. Sitten juotetaan. Sitten sama homma taas, laitetaan tää hellästi tänne. Älkää puristako ledeistä, vaan puristakaa tästä teidän piirilevyn reunasta hellästi tää tänne väliin. Ei tosiaan pidä käyttää voimaa, vaan ihan kevyesti siihen. Ja sit vaan tarkkana juottamisen kanssa. Järjestyksessä. Noin muut saa tossa vähän heilua ja muuta. Eli tosta lämmitetään toiselta puolelta ja sitten laitetaan toiselle puolelle tinaa. Tähän menee ehkä vielä vähemmän jopa tinaa kuin tuohon äskeiseen työhön, kun nämä juotoskorvakkeet on vähän pienemmät. Noin. Sitten ylimääräiset roskat aina kolmin päästä pois, niin elämä helpottuu. 1 juotettu. Seuraava juotettu. Ja tässä kannattaa olla tarkkana myös, ettei vahingossa sitten unohda tuota kolvia tuohon. Että et sä pidä liian kauan sitä kolvia tuossa pinnassa, koska tää on herkempi piirilevy niin, että sä poltat tai sulatat ton piirilevyn niin, että siellä menee noin sisäiset johtimet sitten rikki. Eli ei kannata 10 sekuntia pitää yhdessä kohtaa sitä kolvia, että sitten aina ottaa sen pois ja antaa vähän jäähtyä siinä välissä. Noin, ensimmäinen rivi tehty, sitten seuraava. Noin, nyt on kaikki pitäisi olla kunnossa. Sitten kannattaa ottaa vielä semmoinen vähän läheisempi silmämääräinen tulkinta ja katsoa siitä, että miltä ne näyttää, ettei ole käynyt vahingossa tinasiltoja tai jotain muuta sellaista. Mä osoittelen nyt tällä, että miltä se näyttää. Toi on ihan hyvän näköinen, tuolla on vähän tuommoista mustaa töhnää tullut, mutta se ei haittaa mitään. Siinä on ehkä pikkusen annettu liikaa lämpöä, mutta ei pitäisi aiheuttaa vielä mitään toimenpiteitä. Juotokset näyttää yleisesti tai hyvältä, ei ole reikiä. Tuolta ehkä aavistuksen puuttuu siitä kuvakulmasta, että tuolla reunassa voisi olla vähän enemmän tinaa. Se todennäköisesti lähtee ihan kondikseen vaan pikkusen lämmittämällä tuolta. Siellä on itse asiassa pieni reikäkin. Eli aina arvioi tarkasti, että miltä sun juotokset näyttää. Siellä on mennyt opella nyt pikkusen liian vähän tinaa. Noin, nyt on parempi.
Mutta loput äkkiseltään näyttää kyllä oikein hyvältä. Nyt meidän piirilevyhommat on sitten tehty. Eli seuraavaksi tulee johtotöitä. Kuule melkein hosui. Nämähän täytyy leikata nämä ylimääräiset sälät tästä pois. Eli leikataan nämä pois, niin ei ole niin piikkisikasta hommaa tää meidän työskentely. Ja tässä kun leikkaat, niin oo hellä meidän sivuleikkureilla, äläkä sivuleikkureilla vahingossa leikkaa tätä meidän tätä missä tää meidän työ on kiinni, koska ne ei ole tarkoitettu siihen. Nää menee ihan siististi, mutta ei kannata jyrsiä mitään sen kovempaa metallia näillä. Sitten kannattaa aina olla tarkkana, kun pyyhitte pöytää ja muuta, että ette vahingossa työnnä mitään metallitikkuja teidän kynnen alle, koska se tekee kipeät. Tästä mä vielä vähän siistin näitä. Ne saa olla aika pieniä, kunhan ei leikkaa sitä tinaa pois siitä, niin se on ihan hyvä. Ei tarvii ihan näin siistiskään välttämättä tehdä, mutta kun alettiin nyt hieromaan, niin hierotaan sitten loppuun asti. Tästä on nyt vielä helpompi ehkä arvioida sitä, että nuo juotokset näyttää hyvältä, eikä mistään kohtaa se ei ole tullut tinasilta, eli se tina ei hyppää tältä puolelta tolle puolelle, vaan kaikki näyttää ihan hyvältä. No sitten mennään johtohommiin. No niin, eli nyt tässä on meidän tää isompi piirilevy, ja sitten täällä on tää meidän LED-ripa. Ja nämä on nyt samoin päin, eli tuolla näkyy A ja K tossa kohtaa, A ja K näkyy tossa kohtaa. Aina kun te vertailette teidän töitä tähän osasijoittelukuvaan, niin kannattaa katsoa, että ne on oikein päin. Ja täälläkin on A ja K, eli anodi ja katodi on merkattu, että tossa on anodi ja tossa on katodi. Ja nyt te näette, että tossa välissä on johto. Samoin on myös tuolla välissä on johto ja tässäkin on johto. Ja se, että kun siinä johdon keskellä on tommonen pätkä, niin se tarkoittaa sitä, että se johto voi olla sen mittainen, kuin sinä haluat. Ja tossa on toi toinen johto, tässä on toi toinen johto, mutta aloitetaan tästä. Eli nyt sun täytyy miettiä niin, että tämä yksi johto, mikä sulla on, niin tästä täytyy tehdä 2 erillistä johtoa, tää on aika pitkä, niin että siitä tulee riittävän pitkä tähän. Tässä kannattaa vähän sitä sun työn kokoakin jo miettiä. Jos haluat, niin sä voit tehdä nämä johtohommat vaikka myöhemminkin. Niin se, että kuinka pitkälle tästä tämä valaistusosa tulee. Esimerkiksi jos sä teet jonkun valaisimen niin, että tämä LED-hässäkkä tulisi jonnekin vaikka ylös kiinni ja tämä olisi jossakin alhaalla, niin sit sun täytyy vähän miettiä, että kuinka pitkä tämä väli tavallaan tässä on. Ja sitten vastaavasti myös, kun siihen tulee tämmöinen kytkin, niin se, että tuleeko kytkin kenties lähelle vai kauas tästä, että minkähän mittaisen johdon siihen tulee. Jos se on ihan mahdotonta, niin kuin tietää heti kättelyssä, niin sitten teet sitä sun työtä vähän pidemmälle ja teet ne johdot sitten myöhemmin. Mutta nyt mä näytän, että miten ne johdot tehdään. Mä en tarvi nyt kauhean pitkään, kun mä teen tästä vaan tämmöisen demotyön, niin mä päätän nyt ihan vaan, että mulla riittää tämän piirilevyn ja tämän piirilevyn välille vaikka ton mittainen johto. Niin sivuleikkurit on loistava työkalu tässä hommassa. Näillä siististi voit vaan tosta snip, leikata sen johdon poikki. Ja tästä me tehdään sitten meidän tämän ja tämän välinen johto. Ja nämä johdot lähtee irti toisistaan yksinkertaisesti vaan tälleen kynnel vetämällä. Noin. Ja näin kannattaa molempiin päihin tehdä. Ja sitten sen jälkeen tässä on muutama niksipirkka, mitä täytyy tehdä, että me saadaan tuolta johdon sisältä noin kuparikarvat, eli se varsinainen johdin esiin. Tässä on suojakuori päällä ja sen sisällä on sitten se johdin. Ja sitten kiinnitä huomiota myös, että toinen puoli tästä johdosta, siinä on mustaraita ja toisessa puolessa ei ole mitään. Niin nyt sun täytyy tehdä päätös siitä, että onko mustaraita anodi vai onko mustaraita katodi. Koska jos sä päätät vaikka, mä aion nyt tehdä niin, että mustaraita on katodi, niin mustaraita lähtee täältä, eli tämä puoli johtoo, se lähtee koosta ja se menee koohon tälle puolelle. Jos sä käännät sen johdon matkalla ympäri näin, niin sitten lampu ei enää syty. Eli sitten täytyy mennä koosta koohon ja aasta aahan niin, että se musta johto aina seuraa oikeata näin. Sitten kuorimapihdit ja niiden käyttö. Tässä on kuorimapihdit, ne löytyy samasta kaapista kuin kolvi. Otetaan tosta toi ohje takaa pois, niin näkyy vähän paremmin. Niin kuorimapihdit toimii niinkin yksinkertaisesti, nämä on automaattiset kuorimapihdit, eli se riittää, että sä otat vaan johdon tonne, niin se tekee työn sun puolesta. Eli sitä johtoa ei myöskään tarvitse niin kuoria pitkää pätkää,
Suosittelen kuorimaan lyhyen, koska sitten se on helpompi käsitellä, kun se riittää vaan, että se menee tosta läpi. Eli sen ei tarvitse oikeasti olla, kun ehkä on vähän pidempi kuin tuo lyijykynän kärki. Eli sitten laitetaan johto tänne väliin. Ja tavallaan tämä näiden kapeitten osien taakse jäävä osuus siitä johdosta on se, mikä kuoritaan. Sitten vaan painetaan yhteen ja vedetään, niin silloin se kuorii meille sen johdon tollain valmiiksi. Näistä kannattaa kuoria suurin piirtein saman mittaiset, niin se tulee siistimän näköinen ja se on vähän helpompi teidän sitten tehdä sitä hommaa. Ja niin kuin näette, niin nyt täältä, zoomataan vähän lähemmäs, niin nyt täältä tämä johto on tämmöistä monisäikeistä. Otetaan tuolta ylimääräiset hapsut vielä pois. Ihan niin kuin, että on siistimän näköinen. Mutta jostain syystä nyt valmistaja, joka näitä rakennussarjoja meillä on myynyt, se on lähettänyt meille liian paksua johtoa. Eli meidän täytyy ottaa osa näistä karvoista pois. Ja se onnistuu kaikista helpoiten yksinkertaisesti vaan niin, että otetaan tästä noin puolet. Tai vaikka 1/3. Noin mä otan pois ja noin menee sitten sinne johtimeen. Eli leikataan tää tästä veksi. Ja sitten nämä loput, niin näistä tehdään tämmönen tiukka nippu kierittämällä siitä tämmönen siisti pinkka näin. Ja tää kannattaa pyörittää tosi tiukalle, koska se on helpompi sitten teidän työskennellä sen tiukan nipun kanssa. Siinä oli toinen. Sitten tehdään toiselle sama homma. Muutama lyhyt karva sinne oli jäänyt, otetaan nekin pois. Noin. Sieltä ylimääräiset veksi. Sitten kiertetään tästä tiukka nippu kanssa. Ja tässä tavallaan, tässä kohtaa, jos sulla on hirveän pitkäksi kuorittu nää, niin sit sä joudut pyörittelemään näitä 10 minuuttia. Mutta nyt kun on tämmöiset, no nääkin on aika pitkät, mutta järkevämmittaiset kuitenkin, niin ei mene niin kauan sinne pyöritellä. Ja niin kuin mä äsken päätin, niin nyt tehdään niin, että musta raita menee K:hon, ja tää missä ei ole raitaa, niin se menee A:han. Ja sitten yksinkertaisesti työnnetään se tosta vaan läpi. Ihan niin kuin ne komponentitkin konsonaa. Noin. Ja sitten toinen kans. Tää saattaa välillä sitten kysyä vähän hermoja, jos se johto on liian paksu. Mut sitten voi tehdä aina uudestaan. Mä samalla tavalla taitan ne tuolta toiselta puolelta, että ne pysyy tuolla. Noin. Tää on aika hyvä. Nyt tohon jäi yksi tommonen pikkunen karva vähän pyörimään, mutta meidän ei tarvi nyt tässä kohtaa välittää siitä sen enempää. Sitten juotetaan noin kiinni tohon. Samalla tavalla kuin juotettu kaikki muut. Kolvi toiseen käteen ja rinaa toiseen käteen. Sitten juotetaan se kiinni. Ja tää on parempi juottaa saman tein kiinni, kun te olette tämän homman tehnyt. Koska sitten noi karvat ei lähde mihinkään sieltä luistelemaan tai purkautumaan tai mitä. Tää kannattaa tehdä saman tein näin. Se vähän helpottaa teidän työskentelyä. Sitten taas nipsasta ja siistitään ylimääräiset pois. Noin. Tossa kannattaa, toi on tommonen hyvä aika, että kun tän täytyy tän tinan saada kovettua, eli jäähtyä sen aikaa. Että ihan heti ei kannata mennä sivuleikkurilla leikkaamaan. Hyvä. Sitten tehdään toi toinen puoli siitä kondiksi vielä. Eli nyt meillä on täällä A:ssa ja K:ssa. K:ssa on musta niin kuin pitikin. En mokannut. Hirveän kiva. Ja jos olisi laittanut ne väärinpäin, niin voisin voinut korjata ne sinne toisessa päässä nyt laittamalla ne samalla tavalla väärin tai oikeinpäin. Sitten kuoritaan nämä. Noin. Ja samalla tavalla meidän täytyy täältäkin muutamat näistä karvoista kuoria pois. Eli otetaan osa näistä karvoista pois, se 1/3 kautta puolikas. Ja sitten loput laitetaan tiukkaan nippuun. Noin me leikataan veksi. Noin. Ja sitten kieritellään hyvä nippu. No.
Tuohon ihan yksi tommonen yksittäinen karva, niin leikataan se siitä vielä vähäksi. Hyvä. Ja nyt seurataan täältä tosiaan, että K lähtee ja päättyy K-hon, eli meidän mustaraidallinen, niin työnnetään se tältä puolelta oikeaan osoitteeseen. Noin, ja sitten käännetään se piuha tonne toiselle puolelle, ettei se lähde irti, kun no nyt se lähti irti. Me kokeillaan laittaa tää toinen. Niin kuin mä sanoin, että tää saattaa kysyä vähän hermoja. Saisis mä molemmat samaan aikaan, kokeillaan. K tonne, A tonne. No toi meni ihan hyvin, mutta tästä toisesta ei nyt kyllä tullut hyvin. Sitten jos se menee pieleen, niin se kannattaa ottaa irti. Ja ne kaikki piuhat, jos sen sojottelee siellä miten sattuu, jos otat sen irti ja sitten vaan yrität uudelleen, niin sitten todennäköisesti tulee siistimpi. Ja sitten jos ei se meinaa mahtua sinne, niin sitten on yleisesti ottaen kyse siitä, että se sun johdin on edelleenkin liian paksu. Mulla saattaa nyt olla vähän liian paksu, katsotaanpa nyt mitä tästä vähän. Otetaan siitä pieni pätkä pois, jos se menisi sitten helpommin. Noin, nyt tuli tosi vähän tuolta, mutta toi kyllä riittää. Hyvä. Sitten täytyy vain juottaa se sinne kiinni. Hyvä. Juotto hommia. Noin. Noin. Ja muista, että sitten tuohon kolvin mihinkä metalliosaan koske, koska se on kuuma. Hyvä. Ja sitten kun se on jäähtynyt se liitos, niin sitten taas nipsastaan tuolta ylimääräiset pois. Noin. Toi toinen meni niin pieneksi, että siitä ei edes tarvinnut ottaa mitään pois, mutta sen kyllä pitäisi kaikesta huolimatta toimia. Noin. Eli meneekö meillä K:sta mustaraita K:hon? Menee. Hyvä. Sitten seuraavaksi näitä, miten toi kytkin tehdään. Se on vähän samanlainen toimenpide. Eli nyt meillä on toi. Ja sitten K1. K tässä kohtaa tarkoittaa kytkintä, eli kytkin 1. Meillä oli kun yksi kytkin, niin se on merkattu, että K1. Ja se kytkin näyttää tältä. Ja nyt meidän täytyy juottaa täältä piuha samalla tavalla kuin toi, mutta tällä kertaa nyt ei olekaan väliä siinä, että mikä on musta ja mikä on mikä. Eli nyt meidän täytyy tehdä johto niin, että toinen pää juotetaan tonne, ihan sama kummin päin menee. Ja sitten kun me otetaan tänne kytkimelle, niin täytyy tehdä niin, että toinen juotetaan keskelle ja toinen jompaan kumpaan reunaan. Eli toinen puoli keskelle ja toinen jompaan kumpaan reunaan. Ja tämä kytkimen juottaminen on pikkusen hankalaa. Tämä sulaa tosi helposti. Tätä pitää sitten lämmittää mahdollisimman vähän. Just niukin auki niin, että se tina sulaa ja sitten otat kolvin pois. Ettei se vahingossa, että sulata tätä koko kytkintä. Niin kävi edellisen ryhmän kanssa muutaman kerran. Mutta meillä on varakytkimiä tuolla myös. Hyvä. Täytyy päättää, että minkä mittainen johto otetaan. Mä taidan ottaa nyt. Sovitaan, että mun työhön toi on oikein kokoinen. Sun täytyy tietysti sitten omassa työssäsi aina katsoa se niin, että se on sopivan pituinen siihen työhön liittyen. Sitten kuoritaan. Eli sitten molemmat päät koiritaan tästä johdosta. Ja sitten meidän täytyy täältä, koska me laitetaan se piirilevylle niin kuin toi äskönenkin, niin meidän täytyy muistaa aina ottaa täältä osa näistä karvoista sitten pois. Sitten tehdään tiukka nippu. Ja suosittelen ottamaan tuolta kytkimenkin päästä. Siellä on aika pieni se reikä, mihin sitä johtoa pitää sitten tehdä. Niin kyllä senkin voi ottaa sieltä. No tännehän mä leikkasin näköjään pitkät piuhat. Lyhennetään niitä saman tien vähän, niin päästään pikkusen helpommalla. Ja tosi tärkeää on nyt muistaa sit se, että nämä kytkimet, missään vaiheessa kun te teette näitä johtimia, niin täältä ei saa mennä karvoja tälle puolelle eikä toistepäin. Koska jos niin käy, niin sitten meillä on jälleen kerran oikosulku. Ja sitten se homma ei toimi niin kuin on suunniteltu. Osa karvoista taas pois. Noin. Ja hyvälle nipulle nämä loput. Jos te ihmettelette, mitä mun kädessä on, niin se on petsiä. Se ei ole verta. Hyvä.
No sitten mä aloitan tämän homman nyt siitä, että mä juotan nämä piuhat tänne piirilevylle kiinni. Ja niin kuin mä sanoin, että sille ei ole nyt väliä, että kummin päin sä juotat, että voit laittaa mustan raidan tolle puolelle tai mustan raidan tolle puolelle. Ei ole väliä. Noin, piuhat on läpi. Sitten mä työnnän ne tonne sivuun tuolla, ettei ne lähde karkuun. Ja sitten mä juotan ne kiinni. Tosta tinaa ja tuolta vähän lämpöä siihen, niin pysyy piuhat paikallaan. Noin. Hyvä. Ja ne kannattaa aina oikeastaan saman tein siistiä siitä, kun se juotos on jäähtynyt. Niin ei ole turhia mitään pyörimään sinne. Noin. Hyvä. Sitten katsotaan toi kytkimen päät. Elikkä, niin kuin mä tuossa sanoin äsken, niin toinen noista piuhoista pitää laittaa tohon keskelle ja toinen tohon reunaan. Tai sitten tohon reunaan. Ihan sama kummin päin. Mutta eikä ole myöskään väliä, että miten päin sä ne piuhat nyt laitat. Mutta täällä näkyy tämmöiset pienet reijät täällä kytkimessä. Niin tuolta reijästä se täytyy työntää läpi. Näin ikkäästi. Ja sitten se kannattaa kääntää siihen päälle. Noin. Ja sitten tää toinen puoli tästä. Tehdään sama homma. Tää on pikkusen rasittavaa, mutta kehittää hyvin hermoja samalla. Noin. Hyvä. Nyt mä olisin valmis. Zoomataan vähän lähemmäs. Nyt mä olisin valmis juottamaan tämän. Mutta tässä on nyt muutama vaaran paikka. Niin kuin näette, niin mullakin sojottaa yksi karva täällä. Niin jos se koskettaisi tänne, niin sen jälkeen mulla olisi se vanha kunnon kuuluisa oikosulku, mikä ei ole hyvä. Niin kannattaa pitää huolta siitä, että täällä ei soita karvoja mihinkään näistä muista. Ja ihan sama, vaikka tää on nyt käyttämättömänä täällä, niin vaikka tästä keskeltä menisi karvoja tonne päin, niin siltikäs se ei toimisi, koska silloin tää kytkimen systeemi, toimintaperiaate, niin siihen ei voi mennä mitään johtoja, että sitten se jää vaan tyhjäksi. Katsotte tarkasti, että mitkä karvat ei seilaile mihinkään suuntaan. Sitten juotetaan tää. Ja tämän kytkimen kiinnittämisen kanssa kannattaa olla hellä, ettette vahingossa vedä sitä liikaa tiukalle sinne. Niin nyt taas tosi tarkkana sen kolvin kanssa. Että älkää lämmittäkö kauhean pitkään sitä, koska muuten käy niin, että tämä kytkimen sininen osa sulaa ja sitten tämä kytkin on käyttökelvoton. Mutta jos niin käy, niin huikkaa opettajalle, niin sitten katsotaan vähän varaosaa sulle siihen. Eli tässä kohtaa niin kannattaa tälleen varovasti alkaa sulattelemaan. Noin. Siitä tuli itse asiassa vahingossa parempi kuin mä ajattelin. Eli tolla tavalla se kannattaa juottaa kiinni. Ja kiinnitä aina huomiota siihen, että nämä piuhat ei lähtisi hirveästi luistelemaan mihinkä outoon suuntaan tästä. Sitten juotetaan seuraava. Noin. Nyt ei kytkin sulanut ja juotoksistakin näytti tulevan ihan näti. Nämä kannattaa myös silmämääräisesti katsoa nämä juotokset läpi niin, että tänne ei jää mitään semmoisia ihmeellisiä paakkuja tai mitään, vaan että nimenomaan, että se tina ottaisi tasaisesti kiinni tähän kytkimen näihin nastoihin ja että siinä on semmoinen tasainen alue, siitä pyöreä alue molemmin puolin tuossa. Sen tietää sen viottuneen kytkimen siitä, että sitten tässä jo mä lämmitin vähän liikaa tätä, niin pikkusen vääntyi tää nasta, mutta mä veikkasin, että tää toimii kyllä vielä ihan ok. Hyvä. Sitten virtajohto. Tämä työ näyttää tältä ja me tarvitaan siihen virtajohto. Tämä ottaa siis virtansa ihan tavallisesta tämmöisestä USB-pistokkeesta, eli kaikki puhelimen laturit ja muut semmoiset, niin ne käy tähän hommaan hyvin. Ja tämä on semmoinen johto, että tästä nyt ei kannata turhaa lyhentää yhtään mitään. Tämä kannattaa pitää ihan tavallaan tämän mittaisena kuin tämä on. Mutta mä näytän, että mitä täältä täytyy, täällä on aika monta johtoja, niin sitä tarvitaan vaan 2. Ja tässä on nyt tämmöinen pieni fiskarssiniksi, mikä pitää ottaa käyttöön. Eli tähän tarvitaan ihan tavalliset fiskarssit, jotta me päästään tästä paksusta harmaasta eristeestä. Niin kuin noissa muissakin johdoissa, niin tässä on paksu eriste,
ja tää on vielä vähän jäykempi, niin sitten pikkusen tälleen vähän niin kuin nirhaamalla ja pyörittelemällä, niin teet tähän tämmöisen viillon tähän paksuun eristeeseen. Se ei ole ihan vielä läpi asti, mutta sitten kun sä vähän aikaa kääntelet sitä, niin sit sä näet, että sieltä alkaa tulemaan noi karvat näkyvä ja sä voit vetää sen pois siitä. Toi on roska. Ja sitten täältä tulee tämmönen suoja, häiriösuojaus. Tää on kaikki ihan turhaa, tällä me ei tehdä mitään. Niin ei muuta kuin sivuleikkureilla vaan pois. Noin. Ja sitten kaivetaan täältä pikku alumiinifolion sisältä, vaikka tämä alumiinifolio olekaan. Tääkin on tämmöistä häiriön suojausta. Niin ne johdot esiin, mitä me oikeasti tarvitaan. Ja se on tää punainen ja se on tää musta. Nämä on meillä käyttöön, mutta sitten tämä vihreä ja tämä valkoinen, niin näitä me ei tarvita mihinkään. Leikataan ne veksi. Ja sitten samaten leikataan toi muovi tosta veksi. Niin sitten pitäisi jäädä tämän näköinen systeemi. Ja nyt katso tarkasti, että kun sä noilla fiskareilla tuhasit menemään siinä, että et sä on vahingossa leikannut näitten eristeitä rikki, koska se on huono juttu. Sitten jos niin on käynyt, niin leikkaat vaan tosta sivuleikkurilla koko johdon poikki ja aloitat uudestaan täältä. Ja sama homma kuin kaikissa muissakin johtotöissä, eli ihan ensimmäiseksi meidän pitää tehdä niin, että me aloitetaan kuorimalla. Kuoritaan sieltä pienet pätkät pois. Ja näiden juottamisessa ja puljaamisessa on kiva se, että näistä ei tarvitse ottaa yhtään karvoja pois, koska nämä on nyt sopivan kokoiset tuolle meidän piirilevylle. Niin tehdään näistä vaan tiukka nippu, näistä säikeistä, silleen, että meillä on punainen ja plussa noin. Sitten meidän täytyy etsiä täältä meidän virtaosasto. Eli punainen on plussa, musta on miinus. Helppo muistaa. P, plussa, M, miinus, musta, miinus, plussa, punainen ja niin edelleen. Eli laitetaan nämä oikeille paikoilleen. Miinus mustaa, punainen plussaa, noin. Ja sitten mä taas työnnän täältä takaa nämä johtimet tälleen vinoon, niin ne on helpompi juottaa. Ja sitten juotetaan nämäkin. Eli otetaan tosta kolvi toiseen käteen ja tina toiseen käteen. Ja katoppa. Siinä on nyt hyvä esimerkki, kun juotos ei ole onnistunut. Eli siinä on tommonen reikä keskellä. Meidän täytyy lämmittää sitten vielä vähän lisää. Ja pistin siihen aavistuksen lisää tinaakin, niin sitten tuli hyvä. Ja tosta tulikin jo kerrasta ihan hyvä. Eli katso aina tarkasti silmämääräisesti analysoit sen sun juotoksen, että onko se hyvä vai ei. Sitten ylimääräiset piuhat veks. Noin. Ja tämän jälkeen me päästään kokeilemaan, että toimiiko se. Nyt meillä pitäisi olla kaikki johdot tässä kondiksessa. No ja nyt me voidaan kokeilla, että toimiiko tämä meidän tekemä työ. Eli siihen tarvitaan ihan tämmöinen tavallinen USB-laturi. Laitetaan se seinään kiinni ja työnnetään johto sinne. Ja katsotaan, totuuden hetki. Eli tässä on meidän kytki ja tässä on meidän kaikki piuhat. Ja nythän me voidaan todeta, että valo syttyi ja kävi jopa niin, että kaikki ledit palaa. Hirveän hyvä. Eli onnistuttiin kasaamaan koko systeemi oikein. Toivottavasti teilläkin onnistui laakista. Jos jotkut ledit ei pala, niin usein ongelma on sitten silloin se, että täällä takapuolella niin toi johdin on kärsinyt, mutta mulla on pari patenttia siihen, miten me saadaan niitä ehkä palamaan. Joskus se onnistuu se korjaus, aina se ei onnistu se korjaaminen. Hyvä. Sitten mä näytän seuraavaksi, miten me tehdään tähän vedon poisto ja sitten semmonen sähköturvallisuusratkaisu kuumaliimalla. No niin, sitten tärkeä osio, eli nythän nämä meidän kaikki piuhat roikkuu pelkästään näiden meidän juotosten varassa, eli näitä täytyy vahvistaa jotenkin, ettei ne vahingossa sieltä irtoa. Ja kuuma liima on siihen hommaan oikein sopiva, se ei johda sähköä, se toimii samalla eristeenä, se on siinäkin mielessä turvallinen.
Ja esimerkiksi sitten kun teidän töihin kiinnitetään näitä, että jos tämä pitäisi vaikka liimata johonkin kiinni, niin se onnistuu melkein kaikista helpoiten niin, että se joko vetää tuosta ruuvilla kiinni, jos sen haluaa irti, tai sitten jos se laittaa kuumaliimalla, niin tippa tonne ja liimataan se kiinni, se pysyy ihan hyvin. Se on samalla hyvä semmoinen sähkön johtamisen estosuoja. Eli tästä otetaan kuumaliimaa ja sitten vaan, kuumaliima vähän roikkukin tossa jo, niin laitetaan tohon tommonen pieni nölli. Noihin ledeihin ei ole vaarallista, vaikka sitä meneekin, mutta esteettisyyden puolesta kannattaa ehkä välttää. Hyvä. Ja sitten tolle puolelle kans. Älä liimaa sormees. Ope tekee nyt vähän huonosti, kun mun sormi on tossa just kuuman liiman hollilla niin sanotusti. Tästä kuumaliimasta, kun näitä tämmöisiä säikeitä lähtee, niin sitten kun se jäähtyy, niin ne lähtee sitten pois. Niistä ei kannata olla kauhean huolissa. Eli toi riittää. Ehkä mä tonne puolelle laittaisin aavistuksen lisää vielä. Noin. Ja sitten sama juttu tänne reunaan. Nää kannattaa tähän piirilevyyn samalla laittaa kiinni nämä piuhat, niin ne pysyy paremmin. Ja se tosiaan sitä vedon poistoa just siihen luo, ettei se hajoa niin helposti. Toi on ihan hyvä. Siitä tuli ihan nättikin jopa. Ja sitten tämä virtajohto, niin jos saat tän niin, että saat vielä sen virtajohdonkin tähän piirilevylle kiinni, niin oikein hyvä. Struutetaan tähän ihan kunnolla. Noin. Nämä kannattaa yleensä nämä piirilevyhommat ja muut sit suunnitella niin, että ne on piilossa. Niin sitten kun sinne tulee tommonen kuumaliimanölli, niin se ei ole niin kaunistamassa teidän muuten kaunista työtä omalla hirmuisen hienolla olemassaololla. Ja sitten samoin myös tämä viimeinen tästä. Noita komponentteja meidän ei tarvitse alkaa erikseen liimailemaan, koska ne on ihan hyvät noin. Niihin ei kohdistu mitään vetoa, kun niistä ei vedellä. Eli pelkästään johtoi. Ja sitten tämä kytkin myös. Tämä on ihan ensiarvoisen tärkeä, ettei täällä tule mitään oikareita. Niin katsotte, että kaikki karvat on kohdillaan, eikä mikään sojota minnekään väärään suuntaan. Ja sitten struuttaatte kuumaliimat sinne perään, niin jatkossakaan siellä ei mikään mene väärään osoitteeseen. Noin. Se olisi siinä. Eli sähkötyöt on valmis ja sitten onkin enää vain jäljellä kaikki muu loppuvuoden hommat. Ei muuta kuin lamppua rakentamaan. Kiitti hei!